Tosiaan aiheena tekoäly ja luovuus, joten mennään suoraan asiaan. Tässä esimerkki tietokoneen tekemästä maalauksesta nimeltään Edmond de Bellamyn muotokuva. Tämä tuli kuuluisaksi, kun se myytiin Christie's-huutokaupassa yli 400 000 dollarin hintaan. Se ei ollut ensimmäinen tietokoneen tekemä kuva, eikä se ole ensimmäinen myyty tietokoneen tekemä kuva, mutta se on ensimmäinen, joka tuli kuuluisaksi siitä, että se myytiin suureen hintaan. Eli tietokone todistetusti voi tehdä taidetta. Se voi kirjoittaa räppiä, se voi säveltää musiikkia, se voi suunnitella rakennuksia, se voi suunnitella esineitä, se voi kirjoittaa runoja. Otetaan esimerkki. Harmaat luottamukset kulkevat ympärilläni, katsovat tyyneydellä sinua uskallukseni. Seisovat rankin uskalluksin tyyneyden ääressä, miettivät. Tän on kirjoittanut runokone, joka oli kytketty aivosähkökäyrä laitteeseen. Tästä aivosähkökäyristä kuulette kohta varmaankin lisää. Ja näiden käyttäjän aivosähkökäyrien inspiroimaa. Eli kävijälle yksilöllisesti generoitu runo. Voi miettiä, että minkä takia tarvitaan koneita tekemään runoja, ihmiset kirjoittaa niitä paremmin tai maalaamaan tauluja. Toisaalta ei ehkä löydy ihmistä, joka kirjoittaa runon jokaiselle halukkaalle hänen aivosähkökäyristään. No, runoudessa voi jonkun verran huijata. Voidaan laittaa sanoja peräkkäin. Jotkut runoilijat tekee sitä siis mekaanisin menetelmin. Laitetaan sanoja peräkkäin ja tuloksena on jotain, jolle lukija sitten etsii merkityksiä. Vähän sama juttu maalauksessa. Se kone ei välttämättä ymmärrä yhtään, mitä se tekee. Se on oppinut imitoimaan jotain, matkimaan jotain, mutta ei oikeastaan tiedä, mikä se tulos oli. Olisiko meillä esimerkkejä siitä, missä kone jotenkin tietoisemmin, tavoitteellisemmin luo jotain? Mä otan kohta esimerkin, mutta mä kerron ensin teille, mikä se on, niitä voitte miettiä, miten te asian, mitä te loisitte. Jos annetaan tehtäväksi luoda vaikkapa mainoskuva sähköyhtiölle, luoda visuaalinen, kuvallinen metafora sille, että sähkö on vihreää. Nyt voitte miettiä, minkälaisen kuvan te itse tekisitte. No, meillä on tietokoneohjelma, joka niitä generoi hirmuiset määrät. Otin tässä mukaan tällä kertaa tämmöisen kuvan, jossa tietokoneohjelma on sijoittanut tämmöisen pienen voimalaitoksen tuonne metsän siimekseen. Tämä ei ole nyt mitenkään sattumalta generoitu, vaan siinä on ikään kuin tietoista tavoitteellista päättelyä taustalla. Sähkö on abstrakti asia. Yksi asia, mitä sen ohjelman on pitänyt miettiä, on se, että minkälaisella konkreettisella asialla, jonka se voi laittaa kuvaan, se voi visualisoida sähköä. Toisaalta, mikä on stereotyyppisesti vihreätä? Metsä tässä tapauksessa. Miten se yhdistää nämä kaksi asiaa? No, se laittaa sen voimalan sinne metsään. Eli tässä on tarkoituksella tavoitteellisesti tuotettu visuaalinen metafora. Yksi keskeinen kysymys, kun puhutaan koneiden luovuudesta, on se, että voiko koneet olla luovia? Tehdään pikainen galluppi. Käsi ylös, kenen mielestä tietokoneet voi olla luovia? Nyt katsotaan upposkuvun esimerkit vai ei. Ja kenen mielestä ne ei voi olla luovia? No niin, melkein 50-50. Se riippuu tietysti siitä, miten me määritellään luovuus. Tyypillinen määritelmä on se, että luovuus on kyky tuottaa jotakin uutta ja jotakin tarkoituksenmukaista tai arvokasta. Ja tällä kriteerillä voidaan argumentoida, että nämä esimerkit kuvavoimalasta, runo tai se maalaus on ollut uusia ja siihen tarkoitukseen sopivia, eli määritelmän mukaan luovia. Kannattaa muistaa se, että kun puhutaan siitä, mitä koneet tekee, jos niitä ne tarvitsee toimia samalla tavalla kuin luonnossa toimitaan. Lentokoneet ei räpyttele siipiä niin kuin linnut, mutta silti ne lentää. Ehkä luovan tekoälynkään ei tarvitse olla luova samalla tavalla kuin ihminen, jos se kykenee tuottamaan jotain uutta ja arvokasta. Kannattaa myöskin muistaa se, että jos kysymys, että onko luova vai ei, on väärä kysymys. Ei se ole tämmöinen joko tai asia. Ollaan me itse, kuten myös koneet, voi olla luovia eri tavoin, eri suhteissa. Joten parempi kysymys olisi, että millä tavoin esimerkiksi tietokone, joka on tuottanut tämän kuvan,
on ollut luova. Missä suhteessa, missä määrin. Tekoälytutkimus tai luovan tekoälyn tutkimus, laskennallisen luovuuden tutkimus on oikeastaan sitä, että me pyritään tunnistamaan niitä eri harmaan sävyjä tai värisävyjä, joita tekoälyllä voidaan saavuttaa, kehittää menetelmiä, jotka pystyy entistä enemmän tuottamaan niitä haluttuja värisävyjä, ikään kuin viemään sitä teknologiaa eteenpäin. Jos nämä kuvaa nyt nykytilaa, missä me ollaan, niin mikä tulee muuttumaan tulevaisuudessa? Mä näen kaksi isoa periaatteellista muutosta. Ensimmäinen on tämmöinen yleinen tekoälyn muutos siinä, että yhtä spesifiä tarkoitusta varten rakennetusta järjestelmistä päästään semmoisiin, jotka kykeneekin tekemään useampia tehtäviä. Sen sijaan, että me nähdään vaivaa ja koodataan yksi tietty runokone kirjoittamaan juuri tietynlaisia runoja, vielä voikin olla semmoista koneistoa, jota Jörg äsken esitteli, ja mä kerron kohta lisää tämän esimerkkejä, joka pystyy suorittamaan erilaisia tehtäviä paljon joustavammin. Ja Jörgin esitelmä olikin hyvä pohjustus mulle, mä jatkan siitä. Mä käytän esimerkkinä GPT-3-kielimalli, joka on tällä hetkellä ehkä paras tunnettu tämmöinen kielimalli, tekoälymalli, joka kykenee generoimaan kaiken näköistä. Se on hyvin joustava, sillä voidaan antaa erilaisia tehtäviä tämmöisen kehotteen muodossa. Annetaan tekstiä ja menemättä yksityiskohtiin. Se, mitä se kielimalli tekee, on se, että se jatkaa sitä tekstiä. Siihen annettuun tekstiin voi muotoilla erinäköisiä tehtäviä, aloituksia, jotka ohjaa sitä generoimaan tekstiä tietyllä tavalla. Tässä on esimerkki vasta ilmestyneestä Älykäs huominen -kirjasta, jossa mä annoin syötteenä tälle kielimallille tekstin tarina tytöstä, peurasta ja metsästäjästä. Olipa kerran, mutta en antanut enempää. Mä luen teille alun siitä, miten tämä tietokoneen generoima satu alkaa. Olipa kerran kaksi sisarta, joista toinen oli kaunis ja toinen ruma. Kaunis sisar oli kuitenkin tyhmä ja hän joutui aina pahojen ihmisten valtaan. Hän ei osannut tehdä mitään itsekseen, vaan hänen täytyi aina odottaa, että joku auttoi häntä. Hän oli myös hyvin huono käsistään ja kaikki, mitä hän teki, meni aina pieleen. Rumalla sisarella oli taas hyvät kädet ja hän osasi tehdä kaiken itse. Hän oli myös viisas ja ymmärtäväinen. Hän ei koskaan joutunut pahojen ihmisten valtaan, vaan hankki itselleen kaiken tarvitsemansa. Eräänä päivänä kaunis sisar lähti metsästämään peuroja. Hän oli kuitenkin niin tyhmä, ettei huomannut, että hirvi oli vieressä, ja huomasi sen vasta, kun se jo hyökkäsi hänen päälleen. Kaunis sisar juoksi pakoon, mutta hirvi oli nopeampi ja sai hänet kiinni. Hirvi alkoi raadella kaunista sisarta, ja hän oli jo menehtymässä, kun ruma sisar tuli paikalle. Hän otti veitsen ja leikkasi hirven pään poikki. Sitten hän laski kauniin sisaren maahan ja meni hakemaan hevosensa. Ja niin edelleen, ja niin edelleen. Huomaatte ehkä, että tarina oli aika hauska. Se oli yllättävän hyvä kielimallin tietokoneen generoimaksi. Aihe meni vähän metsään. Siinä oli kaksi sisarusta eikä yksi tyttö. Metsästäjää ei mainittu, mutta se kuuluu ehkä näihin kielimallin ominaisuuksiin. Se, mitä tämmöinen kielimalli oleellisesti tekee, on se, että se improvisoi lisää tekstiä aina sen mukaan, mitä siihen mennessä on kirjoitettu. Vähän niin kuin koulussa aikoinaan kirjoitettiin ainetta, niin alettiin kirjoittamaan ja keksittiin sitä mukaan, kun kirjoitettiin. Se ei ymmärrä oikeastaan mitään, mitä se tuottaa. Se kielimalli perustuu yksinomaan sanojen välisiin tilastollisiin yhteyksiin. Se on opetettu niin, että se on nähnyt valtavan määrän aineistoja, oppinut, mitkä sanat esiintyy mitenkin yhdessä, mutta se on hämmästyttävän hyvä yleistämään niistä. Se oli oppinut yleistämään sen asian, että kun annetaan teksti, joka alkaa, että tarina jostain ja olipa kerran, niin se ikään kuin lähtee generoimaan satua siitä. Se ei suunnittele sitä, se tosiaan vaan improvisoi, eikä se tiedä, mitä se tekee. Niitä voi käyttää monen näköisiin tehtäviin. Mä näytän yhden vähän toisen tyyppisen esimerkin. Tämä ei ole nyt ihan niin perinteistä luovuutta, mutta osoittaa kuitenkin sen, mitä konetta voi käyttää ideointiin eri tavoin. Tässä mä oon tälle samalle GPT-3-ohjelmalle antanut syötteenä tekstin. Suurin ongelma Suomessa tällä hetkellä on, että
Ja mä voin ajattaa vaikka kuinka monta kertaa, ja mä saan listan erinäköisiä ongelmia, joita se kone ei ymmärrä, mutta jotka se sen tilastollisen mallin perusteella pystyy generoimaan. Sitten kun se on tottunut ongelmaan, mä voin jatkaa tekstiä. Tämä johtuu siitä, että... ja niin edelleen. Niin mä luen teille tämmöisen yhden esimerkin. Suurin ongelma Suomessa tällä hetkellä on, että työpaikkoja ei synny. Työttömyys on kasvanut ja kasvaa edelleen. Työttömyys on kasvanut eniten nuorten keskuudessa. Tämä johtuu siitä, että Suomessa on liian vähän työpaikkoja. Työpaikkoja on liian vähän, koska valtio on rajoittanut niiden syntymistä. Tämä taas johtuu siitä, että valtio on rajoittanut ihmisten vapautta. Valtio on rajoittanut ihmisten vapautta, koska se on käyttänyt ihmisten vapautta itse. Paras ratkaisu ongelmaan on, että valtio luopuu omistuksistaan. Valtio voi luopua omistuksistaan esimerkiksi myymällä ne. Valtio voi myös antaa ne ihmisille ilmaiseksi. Joka kerta kun tämän ajaa, saa erilaisia vastauksia, mutta tätä voi käyttää tämmöiseen ideointiin. Luovan tekoälyn kehityssuuntia, sen sijaan, että se generoi ikään kuin jatkoa improvisoiden, niin semmoisia suuntia, joita me ja muut tutkitaan, on se, että miten se saadaan toimimaan tarkoituksellisesti. Siitä mä annoin esimerkin aikaisemminkin. Miten se voi harrastaa itse kritiikkiä, tarkastella omia tuloksiaan suhteessa tavoitteisiin? Miten se voi tarkastella omaa toimintaansa ja tarvittaessa muuttaa sitä omaa toimintaansa? Silloin enemmän luovia vapauksia voi aidommin kutsua luovaksi. Miten se pystyy selittämään omaa toimintaansa? Ja sitten viimeisenä erittäin tärkeänä yhteistyö ihmisten kanssa, ihmisen luovuuden tukeminen. Nyt esimerkit, mitä olen näyttänyt, on niitä, joissa tietokone yksin on luova, mutta oikeasti mielenkiintoiset sovellukset on siinä, kun tekoäly pystyy tukemaan ihmisen luovuutta tai luomaan yhdessä ihmisen kanssa. Se visio, mihin mä haluaisin lopettaa tänään, on tämmöinen. Me on totuttu siihen, että tekoälyä käytetään siihen, että voidaan tehdä enemmän asioita nopeammin, tehokkaammin, halvemmalla. Lisää tuottavuutta, siinä on paljon hyvää, mutta se myös lisää ihmisten stressiä ja pahoinvointia. Ja mä toivon, että tulevaisuudessa luova tekoäly voisi täydentää tätä nuolta kulkemalla toiseen suuntaan. Eli luovuuden avulla voidaan tehdä ihmisille mahdolliseksi suorittaa semmoisia mielekkäitä asioita, joita he muuten ei ehkä tekisi. Otetaan esimerkkinä, jos mä haluan kirjoittaa tarinan, niin mä voisin käyttää tuota äsken nähtyä generaattoria, tuottaa ideoita, muokata niitä, tuottaa lisää, muokata, tuottaa ja työstää niin eteenpäin sitä tarinaa. Runojen kirjoittaminen, en ole koskaan kirjoittanut runoja, mutta tietokoneen kanssa on tosi hauskaa. Mulle tulee olo, että mä oon taitava runojen kirjoittaja, vaikka tietokone itse asiassa tekee suuren osan sitä työstä. Ja se, mitä mä toivon, on se, että ja oikeastaan se toinen suuri muutos, siis mitä mä tässä näen, on se, että nämä luovat työkalut tulee arkipäiväistymään. Ne esimerkit, mitä mä näytin äsken näillä kielimalleilla, ne on siis olemassa olevaa teknologiaa. Valitettavasti ei vielä ihan täysin kaikkien saatavissa. Mutta hyvin pian mä uskon, että meillä tulee olemaan työkaluja, joilla kuka tahansa voi olla luovempi aloilla, joita ei ole koskaan kuvitellutkaan. Me nähdään tätä arkipäiväistä luovuutta jatkuvasti. Katsokaa, mitä nuoret tekee sosiaalisessa mediassa erilaisilla kuvasuotimilla, videosuotimilla, tuottaa sisältöä, jossa tietokone tekee asioita tai mahdollistaa käyttäjän luovan toiminnan. Mutta tässä mä uskon, että me voidaan mennä paljon eteenpäin. Ja avain tähän on tosiaan tämä yhteistyö ihmisen kanssa, eli kehittyminen passiivisesta generaattorista, tuottajasta, aktiiviseksi yhteistyökumppaniksi, joka ymmärtää ihmisen tarpeita jossain määrin ja pystyy tekemään ihmisen kanssa yhteistyötä. Kiitoksia paljon.